No niin, hyvää päivää ja mukava, että olet päässyt tänne meidän webinaariin. Teitä onkin siellä linjoilla aika paljon tänään. Minun nimeni on Pauli Jontunen, minä olen Ravikodin toimitusjohtaja ja kanssani täällä tänään on kaksi asiantuntijaa, jotka oikeastaan pitävät meidän esityksemme. Sami, kuka sinä olet ja mistä aiot puhua? Tervehdys kaikille. Sami Mikonheimo, taustaltani arkkitehti, nykyisin hyvin vahvasti tietomalliasiantuntija, tietomallikoordinaattori. Täällä meidän Ravikodissa vedän tietomallikoordinaattorien tiimiä. Ja tänään tarkoituksena on kertoa teille, että mitä me erityisasiantuntijoina tietomallinnuksen saralta voidaan hankkeelle suunnittelijoille tuoda. Ja toki kertoa myös, että keitä me olemme, ennen kaikkea se. Ja sitten meillä on kanssani täällä vielä Mikko. Mikko, mistä sinä aiot puhua? Joo, mä oon kanssa Mikko Soijanvaara Samin tiimistä, yksi tietomalliasiantuntijoista, kans koulutukseltani arkkitehti, mutta siltani nörtti, niin siksi mä oon päätynyt tämmöisiin hassuihin hommiin. Tarkoitus tänään mun näyttää vähän sitä prosessia ja työkaluja, millä me yritetään työsuunnitteluprosessissa suunnittelijoille osoittaa, että tuolla olisi vielä jotakin parannettavaa suunnitelmissa ennen kuin liian myöhäistä. Oikein hyvä. Ja nythän meillä on mahdollisuus tuon chat-toiminnon kautta esittää kysymyksiä. Toivottavasti esitätte paljon kysymyksiä. Mennään tämä esitys tosiaan läpi niin, että ensin Sami puhuu, sitten Mikko puhuu ja he yhdessä vielä esittävät lopuksi lyhyen yhteenvedon pienempien mallien hyödyntämisestä. Ja sen jälkeen käydään kysymykset läpi. Ja laittakaa vaan sinne chat-toimintoon tosiaan niitä kysymyksiä, niin katsotaan ne kaikki. Mutta sen pidemmittä puhetta, niin ole hyvä Sami. Kiitos. Nappaan tästä näytön jakoa. Katsotaan miten käy perinteinen. Eli vielä kertaalleen tervehdys kaikille linjoille ja itse asiaan. Eli mitä tällaisen erityisasiantuntijan käyttö tietomallihankkeessa, miten se voi parantaa hankkeen laatua ja mahdollisesti säästää aikaa. Me Ravikodissa ollaan oikeastaan kaksijakoinen yritys. Meillä on tietomalliasiantuntijapalvelut eli tietomallikoordinointi ja sitten meillä on Model Space-ohjelmistoratkaisut. Ollaan vuodesta 2002 alkaen tehty tietomallikoordinointia. Ensimmäisiä kohteita on ollut tällaiset pienet rakennukset kuten Kiasma ja Musiikkitalo Helsingissä. Ja meillä on Model Space-ohjelmistoratkaisu, jolla rakennushankkeiden tilahallintaa, tietohallintaa pystytään tekemään. Me ollaan hyvin vahvasti mukana rakennusalan digitalisaation edistävässä toiminnassa Building Smartista. Ollaan YTV-määrittelyissä mukana ja nytten vuodesta 2025 alkaen on rakentamislaki uudistumassa, jossa hyvin vahvasti sitten lupaprosessiin tulee tietomallit ja IFC. Ja ollaan myös tässä määrittelytyössä, koodistojen määrittelyssä mukana. Tehdään tietomalliohjeistuksia kunnille, kaupungeille, yrityksille, hankkeille. Sitten ketä me ollaan? Me ollaan varsin pieni yritys. Yritetään olla hankkeessa hyvin henkilökohtaisesti mukana. Meillä on 10 tietomalliasiantuntijaa tai tietomallikoordinaattoria, mitä nyt halutaan sanoa. Ohjelmistopuolella meillä on saman verran asiantuntijoita. Kutakuinkin kaikilla tietomallikoordinaattoreilla on rakennusalan koulutus ja hyvin pitkä rakennushankkeissa toimimisen tausta. Tunnetaan, että miten prosessit suunnittelussa ja rakentamisessa menee. Meillä on toimipisteet, päätoimipiste täällä, missä nyt ollaan Helsingissä Kulttuuritalolla. Myös Tampereella, Jyväskylässä ja Kuopiossa toimitaan. Ja tuossa anekdoottina yhteenlaskettuna katsoin, että meillä on
164 vuotta tietomallikoordinointikokemusta tällä hetkellä plakkarissa, että sanoisin, että tietämystä meillä riittää. Tilaajina meillä on tietysti hyvin monenlaisia toimijoita. On sairaaloita, sairaanhoitopiirejä, kaupunkia, kuntia, kiinteistöomistajia, jotka ovat sekä kiinnostuneet siitä, kun tehdään uutta rakennushanketuotantoa, mutta myös siitä, että miten kiinteistön ylläpidossa saadaan tietomalleja hyödynnettyä. Rakennusliikkeet, isot, pienet, keskikokoiset, kaikki on kumppaneita. Ja varsin paljon suunnittelutoimistoja, ennen kaikkea arkkitehtitoimistoja, joka johtuu nykyisestä tavasta ehkä tilata pääsuunnittelua, arkkitehtisuunnittelua ja tietomallikoordinointia yhtenä pakettina. Minkä kokoisessa hankkeessa tietomalli koordinoidaan? Kaiken kokoisessa. Tässä hetken päästä Soininvaaran Mikko tulee esittelemään otsikkokohdetta Triplaa, joka toistaiseksi on ollut meiltä läpimenneistä hankkeesta suurin. 350 000 bruttoneliöä kaikkinensa. Mutta myös sitten pieniä kohteita. Esimerkkinä tällä hetkellä prosessissa on Kalevan liikuntapuiston huoltorakennus Tampereella 645 neliötä. Aivan samanlaista palvelua annetaan molempiin, ei ole koostakin. Myös hankkeiden kesto vaihtelee suuresti, mitä meillä on. Finavian kehitysohjelma päättyy juuri tänä vuonna. Sitä me tehtiin 10 vuotta yhtäjaksoisesti. Ja toisessa päässä meillä on hankkeisiin, jossa ei välttämättä haluta sitoutua tietomallikoordinointiin pitkänä prosessina. On tämmöinen tonnilla tarkastus. Tehdään 10 tunnissa syynäys siitä, että miten on suunnittelutilanne, mitä pitäisi parantaa ja raportoidaan, kerrotaan sitä suunnitteluryhmälle, projektille, tilaajalle. Toimialueena meillä on koko Suomi ja toimipisteitä, tosiaan Helsinki, Tampere, Jyväskylä, Kuopio. Tarjotaan kaikenlaista tietomallintamiseen liittyvää palvelua, asiantuntijapalvelua hankkeille, koulutuksia, tietomallikoordinointia, ohjeistuksia. Pyritään ratkaisemaan hankkeiden tietomallitarpeet kokonaisvaltaisesti. Ollaan mukana suunnitteluryhmän tekemisessä mielellään alusta lähtien loppuun saakka rakentamiseen ja luovutusaineistoon. Referenssihankkeita tai hankkeita, mitä meiltä on mennyt läpi, niitä on nyt reilusti yli 200. Kaikki urakkamuodot kutakuinkin edustettuna, allianssit, KVR, projektijohtourakat, uudis- ja korjausrakentamishankkeet. Monenlaista ollaan tehty vuosien aikana. Sitten kiteytettynä tämmöinen 10 tai sanoisin 14 kohdan teesi, että miten sitten tietomallikoordinaattori, erityisasiantuntija, miten se pystyy parantamaan hankkeen laatua, säästämään aikaa mahdollisesti. Nykyisinhän on tämä metodi, että käytännössä joka ikinen rakennushanke ja infrahanke vaaditaan suunniteltavaksi tietomallipohjaisesti. Työkalut on käytössä. Tietomallipohjainen suunnitteluprosessi tukeutuu aika vahvasti tuohon YTV 2012. Mulla on nämä typo tuolla, siellä on liikaa kakkosia, mutta joka tapauksessa YTV-ohjeistuksen, jossa yhdeksi osapuoleksi on laitettu tietomallikoordinaattori. Ja varsin usein tarjouspyynnössä ainakin tämä on leivottu pääsuunnittelija arkkitehdin tehtäväpakettiin. Mutta mitä hyötyä olisi siitä, että käytetäänkin erityisasiantuntija? Tässä näitä meidän parasta osaamista olevaa listaa nyt. Ensinnäkin me ollaan se 164 vuotta tehty tätä tietomallikoordinointia. Me tiedetään, millä työkaluilla kannattaa tehdä asioita ja miten niitä työkaluja käytetään niin, että ne on
sulavasti käytössä ja ei vie aikaa se työkalun harjoittelu. Jos suunnitteluryhmällä on tarvetta siihen, että pitää taas omasta työkalusta saada tietomallia tietyssä laadullisessa formaatissa irti, meillä löytyy myös tukea ihan suunnittelutyökalun käyttöön. Me ollaan oltu hyvin laajassa variaatiossa referenssejä mukana. Meillä on ongelmatietokanta kehittynyt tämän kautta. Me jopa tiedetään jo etukäteen hankkeiden tulevat ongelmakohdat. Voidaan ehdottaa, että hei, edellisessä hankkeessa kävi näin, kannattaapa tämä kohta tarkistaa jo etukäteen. Ja kun hankkeessa on tietomallikoordinointi, joka oikea-aikaisesti katsoo suunnittelua, ehdottaa muutoksia, voidaan muutokset tehdä kustannustehokkaasti optimoidusti. Ei toteutussuunnitteluvaiheen lopuksi niin sanotusti purkkapaikkauksella, joka vastaa lähinnä sitä työmaan korjaustoimintaa. Ja tietysti tämä laatutarkastettu tietomalli, se mahdollistaa sen aineiston käytön myös muuhun kuin siihen suunnittelun yhteensovittamiseen. Siellä on simuloinnit, kaikenlainen datan käyttö tulee nykypäivänä esiin. Ja yhteensovitetun aineiston avulla sekä tilaaja, projektipäällikkö, pääsuunnittelija, ylipäänsä suunnittelijat saa selkeän kuvan siitä, että missä se koko porukan suunnittelu tällä hetkellä menee. Varsin usein painottuu tietomallityöskentelyjen suunnitteluvaiheeseen, mutta yhä enemmän työmaat tarvitsee sitä samaa aineistoa käyttöön, ja kun se on tehty laadukkaasti, yhteensovitettu, niin silloin myös työmaa voi hyödyntää aineistoa. Ja oikeastaan semmoinen yksi keskeisimmistä meidän toiminnan asioista on se, että me ollaan puolueeton osapuoli suunnitteluryhmän välillä kertomaan sitä, että nyt vaikka arkkitehdin aineistossa on kehittämisen paikkaa, talotekniikka voisi tätä korjata, rakenteella on tämmöisiä kohtia. Saadaan suunnittelijat aktivoitumaan ja henki pysymään hyvänä siinä suunnitteluryhmässä. Ja myöskin ajansäästö tulee siitä, että annetaan kaikkien asiantuntijoiden tehdä sitä, missä parhaita suunnittelijat suunnittelee, tietomallikoordinaattori kommunikoi, tarkastaa. Ja pahat skenaariot, jos ei olisi tietomallikoordinointia, tietomallikoordinaattori kytkettynä, oletuksena yleensä on silloin, että suunnittelija itse tarkastaa aineistoa, niin silloin voi pahimmillaan käydä se ajankäytöllisesti, että kaikki tarkastaa samaa asiaa, aikaa kuluu hukkaan, kaikki raportoi samaa asiaa. Sujuva yhteistyö on ennen kaikkea se, millä tietomallikoordinaattori pyrkii hankkeita edistämään. Laadunvalvonta, vielä muutama teesi. Toi rakentamislaki vuonna 2025. Siinä tulee vaatimuksia tietomallien tietosisällöille ja ei riitä enää se, että katsotaan törmäystarkastelu. Täytyy tietää, että miten se aineisto lupaprosessista pääsee läpi. Ylläpitoa, kiinteistöomistajat ovat yhä enemmän kiinnostuneet siitä, että rakennushankkeen päättyessä luovutusaineisto tuleekin sinne ylläpidon hallintaan. Ja myös tässä laatu pitää olla sellainen, että sitä pystytään hyödyntämään. Me pystytään myös lähtötietoaineistoja tuottamaan ja laadun varmistamaan niitä. Ja 14 ja viimeinen kohta olkoon se, että koska yrityksemme on kaksijakoinen, tietomalliosaajat ja Model Space, kun on hankkeita, joissa Model Space on käytössä, meidän tietomalli-asiantuntijat tuntevat myös meidän oman ohjelmiston ja pystyvät auttamaan hankkeita näissä asioissa. Seuraavaksi annan puheenvuoron Soininvaara Mikolle, joka esittelee nyt, miten tämä 15 000 virhettä saatiin nipistettyä pois. Joo, vai että 15 000 virhettä, kyllä.
tarkoitus tosiaan vähän näyttää teille, minkälaisilla prosesseilla ja minkälaisilla työkaluilla näitä virheitä täällä on etsitty. Ja tosiaan, kun nyt toi tripla tuossa 15 000 virhettä nostettiin esille, niin tiesin, että se on, Mikael on poiminut sen meidän referenssimateriaalista ja vähän ottanut tietysti jonkun raflavan luvun, että no tuolla katsotaan miten äijien käy, niin tiesin, että mä oon kirjoittanut sen referenssijutun ja ajattelin, että kyllä nyt jostain täytyy tuo luku oikeasti tulla, että mä en ole varmasti keksinyt omasta päästäni. Niinpä se tosiaan piti käydä oikein avaamassa näitä vanhoja malleja, niin vähän aikaa ollut kyllä käynytkään tässä projektissa, niin kävin tosiaan kokeilemassa tätä K-mallia. Tämähän on siis valtava iso hanke, se, jos mä näytän vähän ensin siis tässä K-mallissa nyt on vaan siis 3 kerrosta, kun triplassa on tuolla 5 parkkikerrosta ja HBT-lohko tuossa yläpuolella ja asunnot tuolla vasemmalla, mutta mulla oli vastuullani eniten tämä K-lohko, niin tämä oli mulle tutuin, niin täältä katsoin, että kun kävin tässä äsken tekemässä sinne tuosta demoesityksen, demoilmoituksen, niin sen seurantatunniste on 6954, eli tällä SMC-tiedostolla on tehty niin monta ilmoitusta, joista valtaosa toki on jo korjattu tai poistettu sieltä, mutta näin monta kertaa me on jo puututtu asioihin. Ja on siellä varmaan ollut aika pientäkin asiaa, mutta sitten on ollut myös tosi isoja juttuja. Että tämän demokuvan mä nyt otin semmoista paikasta, minkä muistin, että nämä aiheutti pohdiskelua. Eli aika myöhäisessä vaiheessa tuli tietoon keittiöoperaattorit ravintolahuoneistoihin. Niin ei ole keittiölayoutista oikein tietoa, mutta kuitenkin alapuolelle piti jo tehdä noita viemärejä tai IV-kanavia. Sitten mietittiin, että no mihinkähän ne viemärit nyt sit voidaan lukita, että ne varmasti sitten ne pitää rakentaa kuitenkin ennen niitä IV-kanavia, kun se ei sitten enää noiden kaikkien IV-kanavien väliin pääse menemään, asentamaan ja niin poispäin. Tämmöisiä erikoistapauksia siinä oli ja tässä oli myös ehkä poikkeuksellista oli se, että tätä todella yhteensovitettiin aivan viimeiseen tippaan asti, että ainoa kerran kun mä oon työmaalla käynyt Soliverin kanssa kypäräpäässä pitämässä yhteensovituskokouksia. Nämä IV törmää, toi on asennettu, eli tää väistää, helppo valita. Ja se sitten oli myöskin tässä se oli P-lohkon puolen pystyttäisiin sitä näyttämään, mutta lämmönjakohuone näytti enemmän laivan konehuoneelta kuin kiinteistöltä, niin siitä tehtiin sellainen 4D-asennusaikataulu, luokiteltiin ne röörit semmoisiin luokkiin, että tavallaan nämä ensin noin sitten ja näin poispäin, että saadaan se rakennettu ylhäältä alaspäin. Jees, mitäs sitten vielä? 15 000 on epäilemättä ihan valtava määrä. Ei nämä oikeasti yleensä tämmöisiä suuruusluokkia ole. Tässä nyt siis johtu tästä 3 hehtaarista. Yksi kerros on 3 hehtaaria, kerroksia oli aika monta päällekkäin ja sitten tätä tehtiin monta vuotta. Sellainen tavallinen keissi on kuitenkin, mulla on pari sairaalahanketta tuossa, niin mä katsoin niistä, että 2000 on Salon sairaalassa ja 1400 T-lisäosassa Turussa, niin musta ne on semmoisissa niin ei todellakaan pienen hankkeen, mutta kohtuullisissa määrissä. Mutta kun ajattelette, että kuinka monta tuhatta kertaa niin on poimittu esille, että tuossa on pieni ongelma, että jos niistä pienikin osa olisi ollut ratkaistuaksi vasta työmaalla, kun sitä kanavaa ollaan, ei se mahtunut, niin kannattaa ehkä suunnitella ensin ja tämä yhteensovittaminen auttaa siinä aika lailla. Jees, palaan tänne PowerPointin puolelle. Tässä nyt oli heti aloitettiin vähän raflaavasti tai ikävästi suorastaan sitä virheiden kiilusilmäisestä tonkimisesta. Ja sitä mä en haluaisi, että meidän ammattikunta näyttää siltä, vaan kyllä mä itse ainakin aina projekteissa korostan sitä, että mä olen täällä suunnitteluryhmän jäsenenä ja mun tehtävänä on auttaa teitä, suunnittelijoita, löytämään ne paikat, jotka pitää korjata niin kauan kuin vielä ehtii, ettei sitten joudu häviämään.
Se häpeä on se vahva driveri tietysti elämässä. Sen lisäksi tietysti niin mehän ollaan väkisinkin myös sitten tämän tilaajan näkökulmaa edustamassa, ja että kyllä täytyy muistaa sekin, että me myös vähän valvotaan niitä kaikkia osapuolia siellä. Mutta yksi syy, minkä takia mä pidän myös niin hyvänä ideana, että me ollaan siellä, on se, että kun me ollaan tämmöinen aika kapean sektorin toimija, niin meillä on aika pieni osa tunteja tai pieni ehkä määrä tunteja per projekti, sen takia meillä on per nenä aika monta projektia, niin me päästään näkemään koko ajan rinnakkain up to 10 projektia, jolloin me voidaan vähän nähdä, että okei, tässä projektissa on tehty näin ja tässä näin, ja sitten me voidaan niitä best practices jakaa toistemme kanssa, mikä on minusta aika hyvä juttu. Mutta sitten niistä menetelmistä, millä me työskennellään, jos mä käyn sammuttamassa tuon K-tornin tuolta, eli K-lohkon, koska mun koneesta niin kyykkää muistiin, turhasta näistä ollenkaan. Niin hyppään tuonne tuommoisen toisen. Mä en tuosta K-lohko tai trippala-alue on mulle sen verran jo vieras, kun siitä on 5 vuotta, kun sitä aktiivisesti tehtiin, niin mä otin tästä nyt demo-tarkoitukseen tämän T-lisäosan, joka mulla on aktiivisesti työpöydällä tällä hetkellä, niin haluaisin vaan näyttää tätä meidän työskentelyä edes pienen sneak peekin tästä, että jos ajattelet, että mulla on tässä nyt yksi kerros sairaalasta, joka nyt ei ole ihan pieni, jos nyt ei valtavimmastakaan päästä, mutta aika monimutkainen, kun se on sairaalan rakennus. Jos nyt täältä nyt lähden sitten neulaa heinäsuovasta menetelmällä, etsii vaan ei se olisi löytämässä, syynäämässä, että olisiko täällä nyt joku paikka, joka ei nyt oikein naki, niin onhan se aika työlästä, hidasta, eikä koskaan voi olla varma, että onko me oikeasti löytänyt ne kaikki. Sen takia me käytetään Solibrissä niitä tarkastussääntöjä. Jos mulla on tuossa nyt vaikka tarkastussääntö, josta mä näytän, että mitä mä en ole vielä käsitellyt, niin kassa. Eipä täällä nyt niin kauhean paljon enää maristavaa olekaan. Että tommoset sieltä löytyy, no mä voin tehdä noista ilmoituksia ja noista ilmoituksia. Ja sitten kun mä oon kaikki näin käynyt lävitse, joko kuitannut, että joo mä teen tästä ilmoituksen, tai kuitannut, no joo, no näähän on ihan normaali, että siis joku tällainen, että tuohon johonkin härpäkkeeseen tulee IV-kanava, niin se niin kuin, ikään kuin kuuluu asiaan. Mä tiedän, että siihen pitää tulla. Ja sitten mä vaan kuittaan, että toi on ok. Ja väitellään, mä niin kuin sipulia kuorin sieltä niitä semmoisia OK-juttuja pois ja jäljelle jää vain ne ei-OK, ja niistä mä teen ilmoituksia. Näin. Ja sitten mä tiedän, että mä oon aika tarkkaan löytänyt ne kaikki. Tässä hankkeessa on oikeasti yllättävän vähän sääntöjä. Niitä on monessa hankkeessa, tai mulla on pitempiäkin määriä. Meillä toki on Graviconilla sellaiset valmiit sääntökirjastot, joista niitä voi poimia. Helposti tulee joskus innostuttua paljonkin poimimaan. Mutta mä itse tykkään sitä, että mä olen itse ne tehnyt, mä tiedän mitä ne tekee ja mitä ne ei tee. Ja kerrankin pääsee toimimaan tai nörtteilemään ihan palkallisella ajalla. Tämä on vähän sellaista pienen ohjelmoinnin tapasta hommaa, kun noita sääntötemplettejä tuossa parametroi toimimaan tässä hankkeessa. En nyt mene niihin, se on sitten sen myöhemmän ajan juttua. Mutta tämä on niinku se keino, millä tämä homma meillä pysyy hanskassa, millä mä löydän tuota PowerPoint-slaidea tosta. Eli tuossa on muutaman esimerkin, siis niin kuin sanoin, niitä sääntöjä, niitä voi olla helposti 340 erilaista sääntöä per projekti, mutta tuossa on tommosia tyypillisiä, mitä mä nyt olen viime aikoina tehnyt. Toi ensimmäinen törmäinkö tate keskenään niin varmaan se, mistä tulee suurin osa työajasta tehdään ja varmaan 75-80%. Ilmoituksista on niin ton tyyppisiä, se tate ja kenkälusikalla asetellaan sinne alakattojen päälle, niin se on työlästä. Mutta ja tuohon pystyy niin kuin aika moni muukin softa, siis kaikki mitkä tekee yhdistelmämalleja tai jopa niin kuin joku Magicad tai Revit tai ArchiCAD, niin osaa itsekin tehdä niin kuin niistä clash detectionia. Eli jotkut asiat ei saa osua yhteen, no nyt ne osuu, tälle pitäisi jotain tehdä. Mutta se on vasta niin kuin pintaraapasu siihen, meidän täytyy käyttää kaikenlaisia muitakin työkaluja, joihin Solibri on varsin kykeneväinen. Esimerkiksi nyt se, että jos mä törmäytän niitä
tatevehkeitä ja yritän alakattoruutujen niin kuin jakoa sovitella, että kuka nyt saa minkäkin ruudun. Ja sitten jos joku niistä onkin väärässä korossa, niin siinä ei tule sitä törmäystä, joka kertoisi mulle, että tuossa pitää neuvotella. Semmoista sääntöä ei löydy ihan heti joka softasta, ainoastaan Solibrista. Että mä pystyn katsomaan, että on niin kuin siinä korossa, mihinkä ne on tarkoitettu. Tai tuossa on sellainen tyypillinen, mikä projektissa on aika alussa, tuo vesson ja muita muita viemäreitä palkin päällä. No ei siinä ole mitään törmäystä, ne on niin kuin puoli metriä ylempänä, mutta se on kuitenkin Solibrisson keinot tutkia niitä asioita, mitä on päällä, liian lähellä, ei tarpeeksi lähellä, kaikenlaisia tämmöisiä keinoja. Ja sitten yksi, mikä on vahva työkalu, Solibrissa pystytään ketjuttamaan niitä tarkastussääntöjä ja siirtämään seuraavaan tarkastusvaiheeseen vaan osan niin kuin niistä ensimmäisessä tarkastuksessa. Ja sillä tavalla pystytään miksi noita palokatkoja tutkimaan, että lähtökohtaisesti IV-kanava ei saisi osua betoniin, paitsi jos siinä on mukana semmoinen reikäobjekti. Eli me ensin kuloutetaan niitä kanavia niihin reikäobjekteihin ja sitten eteenpäin menee vain ne, jotka ei osu reikäobjektiin ja niin poispäin. Niin temppu, jota ei niin kuin, joskus kauan sitten se tehtiin niin kuin ihan visuaalisestikin, mutta kyllä se tuo sääntö on, niin kuin, se on tosi tehokas ja tunnen olevani tosi hyödyllinen sitä tehdessäni, koska ne on konkreettisia asioita. Palokatkoja nykyään tehdään myös paljon, mallinnetaan ja siinä on ihan se sama logiikka, sama tekniikka käytännössä, ei vaan törmäytetä betoniin, vaan palo-osastoihin osiin. Mutta kaikki tämä, mitä me tehdään, on säännöllä. Niin se vaatii tai edellyttää sen, että se malli pitää olla kondiksessa. Siellä pitää olla niin kuin ne tietosisällöt sillä tavalla kunnossa, että se meidän tarkastussääntö löytää oikeat komponentit. Se niin kuin lähtökohtaisesti siellä tehdään valintakori, otetaan jotkut komponentit toiseen koriin toiset ja sitten vähän tutkitaan, miten nämä liittyy toisiinsa. Ja se, että mitä sinne koriin menee, pitää olla niin kuin luokiteltavissa kuntoon. Että vaikka ne palokatkoja, niin se törmäytetään yleensä arkkitehdin mallia vasten ja seinillä tai holveilla pitää olla se tieto, että tämä on osastoiva ja mikä luokka siinä on. Ja jos se on jotenkin vähän randomisti, että välillä on ja välillä ei, niin ei sitä mitään tule. Että sekin tietosisältö on tosi tärkeä. Mä Solibri-koulutukset aina aloitan sillä, että tietomalli on yhdyssana. Ja siinä on se tieto ja siinä on se sisältö ja se tieto on itse asiassa, siinä on se malli. Eli geometria, tieto ja geometria molemmat, mutta se tieto on niin kuin, jopa niin kuin tärkeämpi. Ihan hyvin riittää joku talotekniikan härpäke, että se on tämän kokoinen, kun me vaan tiedetään mitä se tekee. Sen ei tarvitse olla täsmälleen oikean muotoinen, vaan se oikean koko. Jees. Systemaattista, kärsivällistä hommaa. Mutta sitten meidän rooli siinä niin kun, suunnitteluryhmän jäsenenä on tietysti ollut paljon muutakin kuin vaan se niin kun, niiden virheiden etsiskely. Ja ensinnäkin me ollaan tietysti sen suunnitteluryhmän jäsen, niin kuin yritetään konsultoida. Aika paljonkin joudutaan keskustelemaan ihan sitä suunnitteluprosessista ja nimenomaan mallintamisprosessista, mitä niihin viedään ja mitä tietoa niihin pitää sisällyttää ja miten nämä voidaan sitten sovittaa. Mutta yksi aika iso juttu on tämä aikataulutus. Mä pyrin aina siihen, että mä saisin suunnitteluryhmän jakamaan sen suunnittelutyön ja yhteensovitustyön semmoisiin kohtuullisiin kokoisiin palikoihin, onko se sitten vaikka kerros oli tuossa äskeisessä sairaalassa. Ja se useinkin menee näin, mä yritän löytää täältä tuon pointerin, laserpointerin, että ajanhetkenä X, LVI tai talotekniikkaporukka ylipäätänsä tai kaikki suunnittelijat julkaisee sellaiset IFCt, joita ne kehtaa väittää niin valmiiksi, ettei keskeneräistä ei turhaan lähdetä repostelemaan, jos se erikseen pyydetään. Mä ajan tarkastuksen ja raportoin, ihan lähetän semmoisen Excelin tai tallennan tänne Solibri-mallin heidän käyttöönsä. Tate löytää sieltä kaikenlaista semmoista niin kuin heille osoitettua asiaa, että no okei, joo, tuota pitää vähän siitä ja näin poispäin. Ne pystyy tekemään suuremman osan sitä ja korjata. Sitten pidetään ensimmäinen palaveri, jossa käsitellään oikeasti vain niin kuin pieni osa, ehkä 1/3, 4/4, 5/5 niistä niin kuin ne asiat, joista oikeasti meidän porukalla tästä sopii, että näin tämä menee.
Ja sitten on pari viikkoa myöhemmin sitten seurantapalaveri ja luultavasti siinä vaiheessa alkaa, tai toivottavasti siinä vaiheessa alkaa olla jo aika lailla kuosissa ja sitten vielä hetki aikaa ennen kuin tatesuunnitelmat pitää olla valmiit. Ja tämä on nyt ihan siis malli tiedostosta mä näytän T3-sairaalan yhteensovitusvaiheessa. Siellä oli tämä sulkujärjestys on täältä poimittu. Ja tämä oli siis, mä näytän ehkä ihan täältä alusta asti, eli mä tuun itse asiassa tähän vähän myöhemmin, tähän miten tätä vielä vaiheistetaan isommin, mutta yritetään laatia tämmöinen tietty järjestys. Mä palaan siihen tuon toisen kuvan myötä. Ja sitten se lukujärjestys puretaan aikajanalle. Esimerkiksi, mä otan tuolta ihan lopussa varmaan. No, mistä täältä pääsee tarpeeksi pitkälle. Ihan lopussa on tää live-asia, eli täältä pääsee sitten purettuna aikajanalle, niin täältä pääsee katsomaan no millä päivämäärille osuu mikäkin. Ja jos tätä tarkastelette tarkemmin, niin huomaatte, että täällä menee niin kuin vaikka tämä violettiloota, joka on meikäläisen työkuorma, niin se etenee, että joka viikko on jotakin, mutta se kohde vaihtuu. Ja miksi tätä nyt yritetään tällä tavalla vaiheistaa, niin täällä menee itse kunkin työkuorman niin kuin tasoittamiseksi, resursseista huolehtimiseksi. Niin kuin sillä aikaa, kun mä repostelen yhtä kerrosta, niin suunnittelijat voi siivota sitä edellistä tarkastuskierroksen kerrosta ja sitten vaihdetaan, sitten se niin kuin asia menee eteenpäin. Se on kyllä niin kuin aika loppuun asti mietitty ja suunnittelijoiden kanssa sovittu. Joo, mä palaan takaisin. Ehkä tämä PowerPointilta tämä esittäminen on helpompaa. Mulla on täällä nämä samat screenshottina siltä varalta, että Exceli ei ihan rokkaa. Ja tässä on nyt toisesta hankkeesta tuoreemmasta tämä just se äskeinen T-lisäosa-hanke ja vähän simppelimmin tämän näköisenä ne näkyy tuolla Mirossa usein. Tällä aikataululla aika paljon nykyään suunnitellaan oikein isolla porukalla. Dokumentoidaan Miroon, niin näkyy siellä vähän tämän tapaisesti, vaikka tämä on tietysti minun lempityökalusta Excelistä screenshotti. Ja tässä on noin siniset on niitä tarkastus- tai raportointipisteitä ja oranssit on kokouspisteitä. Ja nähdään, että täällä tämä varmaan niin kuin ihan oikeasti toteumatilanne, niin me on käyty niin kuin 4 kertaa pahimmassa tapauksessa jotain hankalaa kerrosta uudestaan. Aina se ei mene siinä 2 kerroksessa. Mutta sitten on tosiaan niin sen vähän niin kuin isommassa kuvassa tavallaan yritän saada sen hahmotettua sen yhteensovituksen niin, että se tarkentuu ajan myötä. Ensin ihan vaan aloitetaan tuosta rungon yhteensovituksesta. Meillä on niin kuin kantavat rakenteet, pitää olla arkilla ja rakilla yhtä pitävät. Et voidaan sitten, niin kuin Tate voi lähteä suunnittelemaan vaan sen arkkimallin päälle, että siellä on palkit ja pilarit mukana kaikki. Ja esimerkiksi Tate on siinä mukana jo näiden erilaisten hormien niin kuin asennon suhteen, että ne on niin kuin välipohjien kantosuunnan mukaan oikeisiin suuntiin ja niin poispäin. Sitten mennään yleissuunnitteluvaiheessa vielä keskitytään useimmiten vaan noin Taten pääreitteihin, ei pikkuasioihin hirveästi puututa. Käytävien ehkä yhteensovitus vähän tarkemmin jopa niin kuin sitä alakattoruutujakoa myöten. Ja sitten niin kuin yleensäkin tämä on ehkä vähän uutena tullut, mutta nuo alakattoruudut on itse asiassa aika näppärä niin kuin siellä yhdistelmämallissa sopia kuka ottaa minkäkin ruudun, koska siihen törmäystarkastelulla on tosi helppo napata sieltä ne kilpavaraukset. Ja sitten se on ihan Taten niin kuin loppuvaiheessa vasta sitten ryhdytään sitten ruotimaan sitä, että mitä siellä niin kuin alakaton päällä sitten, miten niihin alakattoruuduissa varatuille paikoille, miten ne kanavat ja sprinklerit ja kaikki saadaan vietyä perille asti. Ja sitten on nämä omat kokonaisuutensa, nämä reikävarausten ja palokatkon yhteensovitusvaiheet. Ne välttämättä ei tule tuohon väliin, niin tuohon loppuun, vaan ne saattaa olla niin kuin rungon suunnittelun vuoksi niin esimerkiksi reikävaraukset olla paljon aikaisemminkin. Palokatkot ehkä yleensä aika lopussa. Piha-alueet ja tämmöiset helposti meinaa suorastaan unohtua, mutta siellä on usein jossain kaikenlaista hulevesijärjestelyä, viivytyssäiliöitä ja muuta, jotka vaatii hankalasti tilaa. Ja sitten tehdään erilaista tietoisieltä tarkastusta vaikka johonkin ikkunan tai ovihankintoon, että kaikki koodit on kunnossa. No sitten vielä ihan muutama tämmöinen yleistoive, kun täällä ilmeisesti tilaajiakin on paikalla, niin
kannattaa muistaa se, että aika usein suunnittelijoilta meinaa putota kynäkädestä, kun se urakka-aineisto on saatu valmiiksi. Mutta pitäisi varmistaa, että se on myös yhteensovitettu ja esimerkiksi reikäkierto on päässyt niin kuin tarpeeksi pitkälle tai mielellä ihan valmiiksi asti, koska se tulee sitten yhtäkkiä se elementtisuunnittelu käynnistyy aika nopeasti, kun urakoitsija on valittu ja silloin ollaan usein myöhässä. Ja sitten yksi, mikä mä haluaisin heittää noin niin kuin keskustelun pohjaksi sinne, että minkähän takia vieläkään ei uskalleta niitä malleja luovuttaa urakoitsijalle. Tämä on tietysti myös teille suunnittelijoille, koska teidän itseluottamuksestahan siinä ehkä lähinnä on kysymys. Uskallatte sitten luvata, että teidän mallissa asiat on kunnossa. Että sen voisi edes niin kuin pala kerralla jonkun yksinkertaisen asian, onko se sitten vaikka että niin kuin alakattotyypit on nyt varmasti, että me voi laskea mallista tai joku seinätyypit, lattiamateriaalit, mikä se sitten onkin. Talotekniikastakin löytyy varmasti hyviä esimerkkejä. Ja sitten kun tilaajille myös, niin no, Sami jo viittasikin tähän, että se on aika hyvä, että me ollaan, tai on asioille, projektille eduksi, että tietomalikoordinaattori on siellä oikeasti niin kuin omana toimijanaan, koska ensinnäkin no, se on erikoisosaamislaji, sanotaan, että tämä Solibrin käyttö ja tarkastussäädöt, niin se on meille nörteille. Siinä on kyllä ihan paljonkin opeteltavaa, että minulla on tässä se 8,5 vuotta mennyt tätä opiskellessa tähän mennessä. Ja sitten tosiaan se, minkä Sami viittasi, että me ollaan puolueeton, me joudutaan valitettavasti sitä arkkitehtiäkin usein kurmuuttamaan. Joo, että sikäli aika usein se on arkkitehdin tai suunnittelijan tehtävä niin kuin tilaajan näkökulmasta, mutta me ollaan sen pääsuunnittelijan vasen käsi. Tehdään läheistä yhteistyötä. Triplassa se oli tosi läheistä, muistan. Sitten vielä ihan semmoinen, ajattelin vaan näyttää pikaisesti tämmöinen Solibri-tietoisku, eli jos ja kun te saatte meidän tekemiä yhdistelmämalleja tuolta projektipankista ja teidän pitäisi nyt sieltä sitten se löytää, no mitä tässä pitäisi tehdä, niin täältä löytyy, kun etsitte tämän esitykset ikkunan, ja sieltä löytyy mahdollisesti useampiakin esityksiä, mutta pitäisi olla tietoa kyllä, mikä näistä on se oikea, niin täältä löytyy etsi esityksestä toiminto, joka avaa tällaisen lomakkeen, ja sieltä kun mulla on täällä valmiiksi jo jäljellä edellisen demonstraation harjoittelun jäljiltä, niin jos kuvittelet, että olette vaikka LVI-suunnittelija kiinnostunut näistä suunnittelualueista ja katsotte, että no mitäs mulle pitäisi, 240, aika paljon, mutta niitä olikin korjatut mukana, lyhennetään korjaamattomat avoinen kesken statuksella, 131, vähän on paljon sekin. No, katsotaan mitä meillä on tuossa kakkoskerroksessa, sitä mä teen tänään, no 10, hyvä. Näistä mä selviän. Niin sitten kun on löytänyt sopivan setin, sitten painaa tosta, merkkaa vastaavat, niin tuonne vasemmalle tulee tuollaiset mustat liput tonne, jotka tarkoittaa, että tämä on valittu ja tuosta lyhentämällä saa niin näkymään vain 10. Näillä sitten eteenpäin. Ja tänään voisit käyttää kaikenlaisia hakusanoja, jos me on jotakin, tai joku, me tehdään aika paljon, siis luokitellaan nämä ilmoitukset tavallaan sen tyypin mukaan. Jos mä oon kiinnostunut vaan palokatkoista, niin mä voin tiputtaa, niin suodattaa vaan nämä palokatkot. Tuohon kannattaa opetella käyttämään. Se on tämä ilmoitukset toiminta, jos ei se on näkyvissä, niin se löytyy tuolta näkymät listalta, jos tarvitaan. Jes, vieläköhän mulla oli täällä jotakin aikeissa. Tämä vielä. Että jos ei meinaa se Solibrin käyttö sitten kuitenkaan sujua, niin rohkeasti vaan meiltä saa apua. Meillä on 3 Solibrin sertifioimaa kouluttajaa ja me pidetään tällaisia tämän tyyppisiä kursseja niin kuin säännöllisesti, myös erilaisia räätälöintejä syntyy ihan joustavasti ja ennen kaikkea kun olette projektissa meidän kanssa tekemisissä tai kenen tahansa, niin kysykää tietomalikoordinaattorilta, miten sä saat tuohon 2 leikkausta yhtä aikaa tai näin poispäin. Että kyllä oikein mielelläni neuvon ja aika monessa projektissa on pidetty työmaahenkilöstölle, tilaajille, niin poispäin tällaisia niin tietoiskuja. Juuri sen mallin käytössä. Jes, mä olen varmasti ylittänyt aikana, kun tämä oli niin kiva. Kiitoksia. Ja Samin kanssa meidän
oli tarkoitus jatkaa kuitenkin. Kyllä. Laitetaan täältä. Mikko puhui tässä Mikolle tyypillisistä varsin suurista hankkeista, mutta vielä loppuun halutaan muistuttaa, että myös hankkeessa kuin hankkeessa, myös tavanomaisissa pienissä hankkeissa palvellaan, autetaan, tehdään aivan samanlaista työtä kuin isoissakin. Tässä Mikko laittoi ruudun jakoon ja siellä on Alakylän koulu, joo, tuolla vähän Oulun pohjoispuolella, niin ei kovin iso talo. Nämäkin Pytingit täällä on itse asiassa olemassa olevia rakennuksia. Tämä on palaneen koulusiiven tilalle rakennetaan uusi siipi ja muutama luokka. Ja en mä muista niitä pinta-alaa, muutamia satoja neliömetrejä, ehkä 900 tai jotakin. Ja suunnitteluryhmä on vastaavasti tietysti pienessä hankkeessa pieni. Niin. Ei tarvitse olla suuria allianssiorganisaatioita. Siellä 3 vai 4 ihmistä taitaa olla niin kokouksissa ja ne on vähän sellaisia intiimimpiä keskustelevia tapauksia kuin jossakin isommissa hankkeissa. Mutta ei se prosessi siellä muutu mihinkään. Että me pienenee ehkä, mutta nopeutuu merkittävästi. Siis, äkkiä kun tuommoisen katsoo, kaikki 15 ilmoitusta ja törmäystä sieltä, okei, no ne oli tässä. Kyllä, se on vapauttavaa myös suunnittelijoille, että näin hyvin suoriudumme. Kyllä, ja ehkä tämmöisessä, kun mittakaava on tarpeeksi pieni, niin sitten kehtaa ja voi myös suunnitteluttaa sen niin vielä tarkasti niin yhteensovituttaa loppuun asti, jopa niin pistorasiotasolle asti, koska se volyymi on niin hallittavissa ja sitten lopputulos on aina vaan parempi suunnittelu. Ehkä joskus pienessä hankkeessa, kun on intiimimpi suunnitteluryhmä, niin on huomannut sitä, että suunnittelijat joskus jopa sanoo, että miksi sä aina sanot niistä huonoista asioista. Se johtuu siitä, että jos me raportoitaisiin kaikesta rakennuksesta, mikä on oikein, niin paikka ei riitä. Että valitettava. Joo, siis faktahan on, että yleensä siellä 99,9% asioista kaikki on kunnossa. Että jotenkin tuommoista sairaalarakennusta ja katsoo, kun siellä joku sairaalakaasuputket menee tälleen, niin kyllä siinä on todella paljon nähty vaivaa sen homman eteen. Kyllä. Että rotun nosto niille ihmisille, mutta valitettavasti me sitten tosiaan aina niihin. Niin, ennen kaikkea se täytyy aina muistaa, että suunnittelijat on se kunta, joka tuottaa sitä aineistoa, joka meidän ruokaamme on. Joo, mutta tämähän siis työkalut oli ihan samat tässä kuin noissa sairaalahankkeissakin, mitä tuossa äsken jälkimmäistä esittelin, niin kyllä tämäkin on sääntöpohjaisesti tarkastettu, mutta periaatteessa ne vaiheetkin meillä oli, mutta yleissuunnitteluvaihe oli suunnilleen sitä, että keskusteltiin siitä, että kuinka moneen lohkoon pitää tai välipohja laattaan pitää jakaa joku IV-konehuoneesta tulevat kanavat, että se pysyy koossa. Tämä on CLT-runkoinen talo, sen takia ne on jo vähän erikoisen kokoisia isoja noin välipohjalaat. Ehkä jotakin täällä niin piti erikseen huomata, että muistattehan, että tämä talo sitten madaltuu tuolle. Jotakin tämmöistä niin pientä. Ja tässä tämmöisessä hankkeessa eteenkin sitten lähtee juuri kun pääsee ne mahdolliset suunnittelun ongelmakohdat, virheet sieltä suunnitteluaikana poistamaan, niin se, jos mikä parantaa rakentamisen laatua, pienentää kustannuksia, säästää aikaa siinä prosessissa. Et silloin se varsin vilpittömästi voidaan sanoa, että rakentaminen pääsee laadukkaasti alkamaan. Joo, eikä se meidän panos tässä nyt kovin ihmeellinen ollut, että tai tarvitse olla tämmöisessä pienessä hankkeessa. Se menee tosi nopeasti, että tässä oli joskus keväämällä niin jotakin semmoista vähän alustavaa runkoa ja koordinaatistoa ja tämmöiseen liittyvää keskustelua. Mutta varsinaisesti tämä työ alkoi vissiin kesäkuun lopulla. Tate-porukka oli pistänyt niin kanavat kerran sisään ja putket ja sähköhyllyt ja blaat. Ja muistaakseni 3 yhteensovityskokousta ja se oli niillä tehty. Vastaavia on oikeastaan asuinrakennushankkeet sitten, että niissä samalla tavalla ehkä on toistuvuutta, joka tekee niistä pienimuotoisia. Tehdään ehkä yksi mallikerros, jota sitten ruoditaan isommin. Tiedetään, että asuinrakentaminen siellä on tiukat kustannusraamit, mitoitus on älyttömän tiukkaa. Että jos joku asia menee pieleen, niin ei voikaan kaappia seinää siirtää 20 senttiä, koska sitten ei enää huonemitoitus mätsää. Että siinä täytyy myös ymmärtää se, että mikä on
se pelikenttä, mikä asuinrakentamisessa on, se on hyvin erilainen kuin on toimitila tai liikerakentamisessa. Tyypillinen asuinrakennus on pieni, mutta on niitä kyllä aika isojakin. On kokonaisuuksia. Isoja kokonaisuuksia, että monta rappua ja niin poispäin. Mutta se kyllä se asuinrakennuksessa on se niin kuin toistuvuus tekee sitä toisista hankkeista helpon, mutta kaikissa hankkeissa se toistuvuuskaan ei toteudu, vaan on kaikenlaista terrassitaloa, jossa joka kerros on sitten niin erilainen. Mutta kyllä tässä oli yksikin asuinhanke mulla, jossa onneksi jo siinä niin kuin peruskerrosvaiheessa tultiin siihen tulokseen, että kun niihin asuntoihin oli tarkoitus tulla lattialämmitys erikseen sekä märkätiloihin että kuivatiloihin, että 3 käyttövesiputkea, niin 7 rööriä. Meidän ei saatukaan niin tuon asunnon ulko-oven päältä sevatekit ei mahtunut niin vierekkäin siihen 2 kerrokseen. Ja sitten piti levittää niin leveämmälle, josta seuraavaksi yhtäkkiä taas oikein nyt tämä alakatto taas tulee niin paljon, että tämä huoneen niin pääasiallinen huonekorkeus, mikä sen termi nyt onkaan, se alakatto oli suhteessa liikaa. Tultiin sanotuksi, että ei tämä ei niin ratkeekaan nyt tällä kertaa näin. Hieno esimerkki tietomallikoordinaattorilta, miten ratkaistaan tämä asia. Sitä ei ratkaistu tällä jumppaamalla kokouksessa, vaan mallia pyörittämällä ja näyttämällä ongelmakohdalla. Niin. Se on ehkä niin kuin voima tässä meidän työskentelyssä, miten me saadaan suunnittelu jouhevaksi niillä työkaluilla, millä suunnittelijat on tehneet aineiston, miten se aineisto tuodaan visuaaliseksi osaksi sitä suunnitteluprosessia, hankeprosessia niin suunnittelijoille, projektijohdolle, tilaajalle. Että sellainen avoin suunnittelu, sitä me yritetään jatkuvasti niin isossa kuin pienissä hankkeissa tuoda esille. Joo, ja mun suuri missio on kyllä myös se, että mä haluaisin erityisesti kaikkia oikeastaan suunnittelijoita, mutta myös tilaajia ja rakennuttajia ja niin poispäin, niin kannustaa opettelemaan näiden mallien katselua, koska se on niin havainnollista. Että sitä kun mä pyörittelen näitä tälleen, sitten kokouksessa tulee joku ja mä haluan nyt jakaa ruutua, mä näytän tästä DVGstä. Ja tällä arkkitehdin koulutuksella ei meinaa, no niin, valkoisia mustia viivoja, mitähän tuossa niin oikeasti tapahtuu. Et kun se on niin tottunut katsomaan 3D ja perspektiivissä ja niin poispäin, niin ne piirustukset, niihin on todella redusoitu sitä informaatiota. Sitä on vain niin murto-osa jäljellä siinä piirustuksessa. Et siihen oikeastaan se on yksi se syistä, minkä takia me tätä Solibri-koulutusta on niin haluttu ryhtyä antamaan, että tämä niin ymmärtäminen, osaaminen ja näiden mallien kanssa pärjääminen niin olisi laajempaa ja ihmiset niin rutiininomaisesti ymmärtäisi asiaa etsiä sitä mallia. Kyllä. Ja ei pelkästään Solibri-koulutus, myös kaikenlainen tämmöinen tietomallintamisen prosessien ajattelukoulutus. Me tehdään myös semmoista, että varsin usein huomataan se, että suunnittelijat, projektipäälliköt ovat erittäin taitavia siinä, mitä tekevät, mutta edelleenkin semmoinen tietomallin tuottamistaito, niin se on niin henkilökohtaista, että kuinka paljon on ollut aikaa siihen paneutua ja kuinka pystyy tuottamaan. Ja tietomallin hyödyntämistaito. Niin. Mitähän mä voisin sieltä mallista löytää? Me ollaan Graviconessa sen takia olemassa hankkeesta. Meiltä voi kysyä. Me mielellään autetaan. Eikö niin? Mä luulen, että noihin loppusanoihin. näin loppusanoihin. Me kiitetään kaikkia webinaarissa kuuntelijoilla olleita. Jos siellä oli kysymyksiä, jos joku on kysynyt, niin mielellään vastataan. Onhan täällä muutamia kysymyksiä. Kysytään tästä muutama. Onko jotenkin mitattu löytyneiden virheiden hyötyä? Sitä on kysytty hankkeelta. Se pitäisi jotenkin todentaa niin, että pitäisi tehdä 2 identtistä hanketta, josta toinen tehtäisiin ilman tietomallikoordinointia ja toinen koordinoinnilla. Ja ehkä sitten nämä pitäisi vielä olla eri porukat, niin se edes tietää siitä, että mikä on se kustannusjakama, koska on hankala mitata arvoa niistä virheistä, jotka on poistettu.
niitä ei ole syntynyt. Siinä, jos virhe syntyy, siinähän tapahtuu materiaalikustannusta, tulee painetta siihen, että pitää hankkia asia uudestaan, pitää purkaa, rakentaa uudestaan. Ja myöskin kaikkeen kuluu aikaa ja suunnittelua tulee lisää. Valitettavasti minun ei ole kyllä tiedossa yhtään tutkimusta, mistä tämmöistä olisi niin euroiksi muutettu, mutta viime keväänä niin minua pyydettiin asiantuntijaksi arvioimaan yhden KVR-hankkeen tietomallin tämmöisen laatua, missä suunnitteluun oli teettänyt urakoitsija ja myös tietomallikoordinaattori oli ollut sitten siellä suunnittelijaryhmästä ja oli aika huolestuttava näköistä, kun ne oli kuitenkin jo niin kuin harjassa ne rakennukset ja vieläkin näkyy, että ei mahdu. että oli ehkä vähän oikaistu jossain hiukan paikassa. Kyllä. Sitten täällä on toinen kysymys. Minkälaisia parhaita käytäntöjä te jaatte näissä yhteensovituskokouksissa? No, parhaimpia me ei tietysti jaata, kun on meidän liikessä. Me jaetaan hyviä neuvoja siihen, että miten suunnittelija saa parhaan hyödyn siitä, mitä me ollaan taas tuotettu. Ja myöskin projektipäälliköt ja tilaajat. Pyritään aina, kun tulee kysymys, että mä haluaisin saada täältä aineistosta tämän tiedon esille, niin kyllä me oletettavasti, jos se tieto on olemassa, niin me myös pystytään kertomaan se keino, että miten tämmöinen tieto, data saadaan sitten visuaaliseksi tai numeeriseksi tai taulukoksi. Ja kun tulee joku keskustelu jostakin suunnitteluongelmasta, viimeksi tänä aamuna oli yksi tilanne, että huomattiin, että ai niin, mutta kun näissä pilareissa on nämä konsolit ja nämä konsolit vie puolet tästä viemärikotelosta, niin mitenköhän tässä ratkaistaan, niin semmoisia me niin säännetään toki sitten, että meillä on apuja, tehdään joku sääntö, jolla niin kuin katsotaan juuri tämä tilanne tai sitten ihan visuaalisesti käydään lävitse niin kuin jokainen viemärikuitu. Tässä me tehtäviä. Kyllä. Sitten täällä on vielä viimeinen kysymys. Miten olette varautuneet uuteen rakentamislakiin? Mitä meidän pitäisi tehdä ja varautua? Rakentamislaki toistaiseksi on vielä lähes kaikille semmoinen epämäärä, mutta tietoahan siinä on se, että tietomallien hyödyntäminen lupaa varten, rakentamislupaa varten, tulee olemaan oleellinen osa siitä. Ja koska tietomalleja hyödynnetään luvassa, niin siellä on jonkinlainen prosessi siihen, että mallin kautta lupaviranomainen haluaa tietyt tiedot, mitkä nykyisinkin on lupadokumenteissa. Sen tiedon tuottamisen, toimittamisen formaattina on vain IFC. Niin se, mitä me tullaan tekemään tässä meidän palvelutyössä, niin me tehdään tietysti prosesseja, ohjeistusta sekä suunnittelutoimistoille, tilaajille, että miten pitää aineisto tuottaa, jotta se sitten menee tästä 25 vuoden alusta käynnistyvästä lupakoneistosta läpi ja hankkeet saa myös lupia. Ja meidän firmassahan on tällä hetkelläkin käynnissä semmoinen mallinnusprojekti, jossa tehdään yhtä kerrostaloa niin kuin todella by the book mallinnetaan viimeisen päälle, jotta se olisi niin kuin siinä kunnossa, että sillä saisi haettua sillä rakennuksella rakennusluvan. Sillä on jo haettu, se on niin kuin tavallaan tähän jälkikäteen, mutta sillä mallilla testataan niitä käytäntöjä, joita on tarkoitus sitten asetuksella vaatia. Nythän se tietysti jättää se rakennuslaki yksityiskohdat niin kuin myöhemmin asetuksella täsmennettäväksi. Kyllä, mielenkiinnolla odotamme. Siinä tehdään ihan konkreettista ja testaavaa työtä, että kannattaako näin mallintaa tälleen vai tolleen ja mihin tämän tiedon voi sijoittaa, että se tulee niin, tai mihin se pitää sijoittaa, että se päätyy oikeaan paikkaan. Hentti, se Tomi on tietysti niin kuin siellä niin kuin näitä speksejä aktiivisesti näissä Rava 3-hankkeessa niin laatimassa. Olemme ainakin ajan tasalla ja kartalla siitä, mitä siellä tapahtuu, vaikka se ei vielä olekaan ihan niin kristallisoitunut asetukseksi. Kiitos.